20 ja tänään me maistaan tätä herkkupussia. Ja maistetaan ja mä annan näille arvosanat. Aika helppoa. No niin, kokeillaan ensimmäiset karkit. Tämmönen tutti vai mikä tää on? Maistellaan. Ihan ok. Osin 3/5 tälle. Mä tiedän. Joo, 3/5. Niin maistaa toista. Tämmönen Coca-Cola. Tämmönen karkki. Maistetaan tätä. Ei oo hyvä. 2/5. Ei. Ehkä voi tulla pahempi, mutta ei oo hyvä. Kirjoittakaa kommentteihin mitä te haluatte, mitä mä videoit teen sitten joskus. Niin maistellaan tätä, mikä tän nimi oli. Tämmönen juoma tai mikä tää on. Joku tämmönen sinipunainen. Ehkä. Maistellaan. Mä tikkaan. Viisi kautta 5. Ehdottomasti. On hyvä. On tosi hyvä. Ja on pakko vielä näyttää. Tämmöinen. Oli tosi hyvä. Sitten samoin tämmönen tutti, mut vaan vähän eri tämmönen värinen. Kokeillaan. Tai en mä tiedä. Ihan ok. Kaksi puoli kautta 5. Ei oo mikään niin hyvä. Ei. Niin, maistaa jotain toista. Tämmönen. Tämmönen, missä on keltaista ja punaista. Maistaan. Mä tiedän. Tää on tosi hyvä. On täällä myös 5/5. Tää maistuu jotenkin vesimelonilta. Jotenkin mun mukaan. Tää on hyvä. Tää on tosi hyvä. Mä tikkaan tällekin hyvä. 5/5. Nyt tämmönen punainen, vaaleapunainen. Niin maistaa. Tääkö 5/5.
Mä tikkaan. Oiks hyvä? Oiks hyvä? Hyvä. Katsotaan onks vielä lisää jotain. Ei voi tietää. Niin. Sitten meillä samanlainen taas, mutta on keltainen ja punainen. Maistetaan. Tää on hyvä. Tai en mä tiedä. Jos mä tuon banaanin, mä en oikein tykkää. Neljä kautta 5. Ihan ok. Ok. Tää oli hyvä. Tosi hyvä. Hyvä. Ja sit mulla on vielä tässä tämmönen Haribo tämmönen karkki. Ja näitäkin maistaa, jos mulla on nää tässä. Maistetaan. Mä kaadan nää tähän ensin. Oi vittu. Oi vittu. Niin. Niin. Oranssi. Maistetaan. Vähän kova. Varmaan kaikki muutkin. Mä taas 5. Mä annan 3/5. Ihan ok. Ei mikään yllättävää vaan. Sitten tämä läki, vai mikä tää on, tämä valkoinen, tämmönen. Maistaa. Mä likkaan. Exiti 4,5/5. Ihan ok. Sitten tämmönen vihreä, tumman vihreä, maistaa myös. Ihan ok. Ihan ok. Ehkä 4/5. Ei mikään ihmekään. Sitten tämmönen keltainen. Mä saatan näyttää tätäkin. Luetaan banaani. En tiedä. Voi olla joku muukin. Ei ole. Hetki. Se oli... Mikäs se oli? Se oli appelsiini. Se maistui mun appelsiini. Ihan ok. 4/5 myös. Se oli hyvä myös. Ja sit vielä punainen. Varmaan
Ehkä paras näistä Hariboista. Maistaa. Joo. Mä tikkaan myös. 5/5. Tää oli hyvä. On tosi hyvä. Ja mun mielestä parhaimmat karkit oli tässä videossa. Ootapas. Oli tämä karkki. Tämmönen juoma, tämmönen. Haribo, tää punainen karkki. Se oli hyvä. Sitten en tiedä mikä, mutta tämmönen. Ei. Kannattaa maistaa. Tämmönen punainen karkki myös. Ja tämä, missä on tämä oranssi, myöskin hyvä. Tässä oli meidän video. Ja kommentoikaa alas, mitä muuta te haluatte. Ja nähdään ensi videossa. En tiedä mitä mä teen. Ehkä pelivideoit tulee ehkä joulun jälkeen. Mutta kirjoittaa alas mitä te haluatte. Moikka!